Tervetuloa Hetki Saaristossa -ohjelman pariin. Tässä kauden avausjaksossa vierailemme Helsingin uivassa venenäyttelyssä ja saamme myös vinkkejä liittyen laitureihin ja terasseihin. Niin sulta voi kysellä täysin kotimaisista veneistä, koska sinähän edustat särkiveneitä. Joo. Oliko se niin, että särkiveneet tulee alun perin sieltä Särkisalosta? Joo, ne on silloin 70-luvun alussa ruvettu tekemään siellä Särkisalossa. Tällä hetkellä niin särkiveneet valmistetaan Perniössä. Joo, ne on koko ajan tehty siinä noin 15 kilometrin säteellä. Kaikki veneet tehdään käsityönä siellä asiakkaan toiveiden mukaisesti varustettuna. Saa sitten vielä sen värisenä, kun haluaa. Mikä on hurin väritoivo, joka on tullut? No, monen mielestä ehkä musta. Mutta kyllä on sitten aika erikoisia on erinäköiset pastellisävyt. Mikä se on olennaista, kun henkilö on kiinnostunut veneen hankinnasta ja tulee esimerkiksi sun luokse sinne teidän särkiveneiden osastolle? Niin mitä sä haluat siitä ihmisestä tietää? No kyllä se veneen käyttötarkoitus on se ensimmäinen. Et monella on tullessa joku ajatus, että minkälaisen veneen se tulee ostamaan, mutta se voi lähteä ihan toisenlaisen veneen kanssa pois. No usein ihmiset tulee niinku hakemaan vähän niinku pienempää, kevyempää venettä ja sitten kuitenkin kun ne merelle esimerkiksi sitä tarvitsee, niin pitääkin olla vähän vakaampi ja isompi vene, että sillä pärjää siellä oikeasti. Ja sitten jos ajatellaan, että teilläkin on kuitenkin niin kuin jo isompia venemalleja, niin pulpettiveneissä ja sitä myöten varmaan isompia moottoreita. Sittenhän siinä tulee just tavallaan sitten sen veneilijän kannalta se näkökulma, että jos on kovat heppasvoimat siellä käytössä ja vähän sitä veneilytaitoa, niin se voi olla aika kimurantti yhtälö. Joo, että kyllä se pitää vähän miettiä ensimmäistä venettä hankkeessa ainakin, että minkälainen se on, ettei se olisi liian iso, eikä se menisi ihan mahdottoman kovaa. Että siinä voi käydä vahinkoja. Ketkä haluaa soutuveneitä? No sehän on niin kuin joka mökillä pitää olla soutuvene, mutta kyllä ne yleensä on se vanhempi polvi siellä, ketkä sen veneen hankkii sinne. No sitten on näitä pulpettiveneitä. Onko se sitten enemmän niin kuin tällaista huviveneilyä päiväkäynnillä vai onko se niin kuin tavallaan siirtymää vaikka sinne saareen tai mökille? Tai? Molempia, että iso osa menee yhteysveneeksi mökille, mutta osa sitten voi käydä jossain päiväajelulla tai kaupassa. Tai... Ja kyllä vissiin niillä sitten uistellaankin. Noissa on tilaa muutamalle, että mitä iso porukkaa siellä ei mahdu kalastamaan noissa pienissä alle 5-metrisissä veneissä, mutta yhdelle kahdelle. Mikä on semmoisia, sanotaanko turvallisuustekijöitä, jotka löytyy särkiveneissä? No kyllä, se on se vakaus. Yleensä se tulee sitten leveyden kautta se vakaus, mutta se tulee myös painon, että moni ajattelee, että hankkii mahdollisimman kevyen veneen, että sitä on helppo käsitellä, mutta sitten se ei olekaan yleensä niin vakaa. Ja sitten myös laitakorkeus, mikä kans tuo vähän lisää painoa, mutta se on sitten aallokos mukava, ettei aallot lyö sisään. Tilauksesta me tehdään veneet ja ne on räätälöity asiakaskohtaisesti, niin kyllä siinä aina menee enemmän kuin viikko kaksi. Mitä aikaisemmin tietää, niin sitä parempi se on. Et varsinkin se, että jos tulee jotain erikoisempia toiveita, niin niiden osien hankkimiseenkin voi mennä aikaa. Minkälaisia kehityssuuntia on tai minkälaisia kehityssuuntia teillä on mielessä? Onko mielessä jotain erilaisia niin kuin venetyyppejä tai muita, mitä kaivattaisiin? No sähköistyminen tietenkin tulee noissa pienissä varsinkin pikkuhiljaa. Et pieniä sähkömoottoreita on jo, mutta sitten kun mennään noihin pieniin pulpettiveneisiinkin, niin niihin ei vielä oikein semmoista kustannustehokasta vaihtoehtoa ole. Mutta niitäkin on tulossa. Kun särkivene on tosiaan se Suomesta lähtöisin, Särkisalosta nyt Perniöstä lähtee, puhtaasti kotimainen käsityönä tehty juttu, niin minkälainen arvo se on venettä harkitsevalle ostajalle? No kyllä moni arvostaa sitä, että se on oikeasti kotimainen ja se just, että pientekijä niin tietää, että silloin saa laatua. Silloin vähän käytetään sitä aikaa enemmän ja viimeistellään se sitten tarkasti. Onko mahdollisuus teidän kautta saada jonkin tyyppistä niin kuin rahoitusyhteistyötä? Joo, meillä on rahoitus saatavina meidän kautta. Että asiakas saa itse
hakea sen rahoituksen kotisivujen kautta ja sitten tulee sitten sen päätöksen kanssa meille ja voidaan tehdä kaupat. Asia laitureista meille kertoo Rannikon Merityö. Henkka, me on päästy tänne Kustaviin tutustumaan Rannikon Merityöhön. Eli ollaan hienolla laiturilla, mutta mitä kaikkea Rannikon Merityö tekee meritöissä? Pääasiallinen työ on tietenkin laiturit. Elikkä arkkulaitureja tehdään paljon, on louhintatyötä, aallonmurtajia, ruoppaustyötä ja laitureja on sitten eri versioja. Tehdään porapaluvarastolaituria ja ponttonilaituria, kaikki laiturimallit periaatteessa löytyy. Mutta merialueella pääsääntöisesti toimitaan, että meidän kalusto ei tietenkään saa pois merialueelta. Laituria valmistetaan niinku ihan alusta loppuun asti. Onko se periaatteessa ympärivuotista ja teidän erilainen merirakennustyö? Jääolosuhteet riippuen, että välillä se tauko on vähän lyhyempi, että muistaakseni lyhin tauko on ollut, että oli jäätä, niin 6 viikkoa. No nyt te seistään tällä varsin vaikuttavan näköisellä arkkulaiturilla, niin eikö niin, että tämä on valmistunut tässä tänä keväänä? Joo, tämä on tehty silloin heti vähän kun jäät lähti, niin melkein ensimmäisiä projekteja oli. Mistä te lähditte liikenteeseen? Tässä oli lähtökohta, että rantaan tarvitaan laituri ja veneellä tarvitaan suoja. Tämmöinen 8-9 metrinen vene piti saada suoja ja sitä lähdettiin hakemaan, että miten se saadaan tähän toteutettua. Sitten vähän aikaa tein pohjatutkimuksia ja mittailin, että mitä pystytään tekemään. Annoin ehdotuksia ja se oli asiakkaan mielestä hyvää, niin sitten sitä lähdettiin toteuttamaan. Mutta tässä on niinku jännää se, että teillähän on tehdas, missä valmistetaan niinku sisätiloissa nämä arkut valmiiksi. Niinkö se meni? Joo, kyllä. Taivassa olisi meidän omissa tuotantotiloissa tehty hirsiarkkuja. Se on tietenkin kuljetettu tänne paikan päällä. Sitten sitä ruvetaan asentamaan tähän ja siinä on niinku pistet valmiiksi, mistä porataan ja läpi kallioon. Ja laituri sitten nostetaan tolppien varaan, itsetään kiinni ja täytetään kivellä. Täytetään kivellä? Joo. No paljon sitä kiviainesta? Esimerkiksi tässä on? Niin tässä on noin 100 tonnia kiveä. 100 tonnia? 100 tonnia, joo. Se tarkkulaiturihan on niinku yksi kestävimmistä ja toimii myös niinku aallonmurtajan. Tämmöiset mun mielestä niinku kelluvilaituri laitetaan niinku liian tuulisin paikka välillä. Ja sit, kun siellä mökkiläinen on katsonut, että ei tää tuule, kun he on siellä heinäkuussa ja sitten kun se laituri on siellä myös silloin tammikuussa, kun on myrsky, niin se on aika helpoa voi olla talven jälkeen niin siirtynyt tai jotain muuta vastaavaa. Et kyllä se tarvitsisi olla niin mun mielestä hyvin suunniteltu ja tarpeeksi kestävä laituri. Miten ajoissa sinun pitää olla yhteydessä, kun ruvetaan miettimään, että se laituri pitäisi saada? Et jos nyt halusin jonnekin. Pääsääntöisesti menee niin, että syksyllä tilataan kevään laiturit ja keväällä tilataan syksyllä laiturit. Semmoinen se jono niin yleensä on, että niin saarikohteissakin. Niin se kuuluisi aina aloittaa se, että jos on esimerkiksi uusi saari, niin ensimmäinen mitä sinne tehdään, niin on se laituri ja se rantatyö. Monet kiirehti sen mökin kanssa sinne ja sitten aika paljon mä tiedän nykyään, että on kirvesmiesporukka, ketkä ei suostu menemään tekemään sitä edes, jos vene joutuu ajamaan jonnekin kaislikkoon ja kantamaan tavarat sieltä. Et tärkein on, että siellä olisi kunnon laituri ensimmäiseksi tehty. Katso, Hannu itse. Noniin, moro. Laadunvalvontaa tekemässä. Noniin, kauppia joka päivästä hommaa. Hei, mä tulin tänne ottamaan selvää siitä, että kun saaristossa liikutaan, niin mitä saaristo, safka tai sapuska on? Miten se näkyy teille? Se on muuttunut. Kaikki puhuu aina Turuskoolaan saaristolimpusta ja jostain lohesta ja näin poispäin. Mutta tänä päivänä uusi saaristoruoka on salaatit ja patongit. Joo. Eli jengi lähtee kalastamaan esimerkiksi tästä, niin me toimitetaan monta kertaa valmiit patongit ja salatit heille mukaan. Eli tämmöinen pienkauppa kuin tämäkin, tämähän avattiin vuosi sitten, niin täällähän valikoima varmaan nelinkertaistui siitä, mitä se oli aikaisemmin. Joo. Eli tämä on tehty just tälle asiakaskunnalle. Tässä on paljon jengiä, kun lähtee veneellä, vierasvenesatamaan tuossa ja pyöräillään ja nautitaan ulkoilmasta. Ja no miten teillä näkyy sitten lähiruoka? Mistä kaikkialta kalat tänne tulee ja salatit myös? No kyllä, meillä kalat tulee ihan tästä, no lohikuntahan meillä toimittaa taas ja siellä kalat tulee tästä rannikolta, mutta salatit meillä on ihan omat toimittajat. Noi on tänä aamu ollut vielä
maassa. Mm. Eli Lindrutin puutarha, joka on meidän hovitoimittaja, niin ei sen tuoreempaa ei voi olla, koska ne toimittaa monta kertaa päivässäkin, jos halutaan. Tervehdys. Terve. Mulla on joku äärettömän hyvä saaristosalaatti. Saaristosalaatti? Joo. Täällä löytyy kaikki. Aika hyvin vaihtoehtoja. Täällä on patonkejakin. Löytyy kyllä. No ihan tänään tehty tuoretta. Tehdään tuolla kupittaalla ja toimitetaan tähän sitten. Tässä on lohivaihtoehtoja. Löytyy lohta, sit sieltä löytyy katkarapuu. Sit on vähän paahtopaistia, perinteistä kinkkujuustoa, broileria. Hannu tos sai mut vakuutettua hyvästä salaatista, mutta nämä patongit on sen verran hyvän näköisiä, että pitäisikö mun kuitenkin ottaa? Joo. Sit löytyy noin meidän deluxe-patongit, missä on vähän spesiaalimmat täytteet. On jokirapuu, kasvista pähkinää ja sit on pulled porkkiin. Ui. Mä otan tummempi leipä ja savulohi. Savulohi. Se on loistavaa. Saanko olla muuta vielä? Ei muuta tähän. Kiitoksia. Ei kun naattimaa. Janne, mä oon tullut sun kanssa keskustelemaan terassiasioista, koska bongasin hyvin kiinnostavan asian, jonka nimi on Click It Up, eli nostettava terassilasikaide, tuulensuojakaide. Mökeillähän terassilla yleensä niin kuin pääpaino on siinä maisemassa. Yleensä se on niin kuin se, miksi siellä, mikä se on se juttu. Ja terassi tehdään yleensä siihen parhaimmalle paikalle. Ja siihen parhaimmalle paikalle yleensä myös vähän tuuleen. Niin tämä lasikaide ei peitä maisemaa, ja tästä saat 190 senttiä korkean tuulensuojan. Kukas tämmöisen briljantin systeemin on niin kuin kehittänyt? Tämän keksi ruotsalainen Fredrik Johansson Halmstadissa Ruotsissa. Hän kehitti sen noin 15 vuotta sitten. Ja tämä tuote tuli valmiiksi noin 9 vuotta sitten ja me on myyty näitä Suomessa noin 5 vuotta. Tässä tuotteessa on niin kuin ihan viimeisen päälle niin kuin kehitetty nämä, että tämä on niin kuin merenrantaolosuhteisiin. Tämä on haponkestävää terästä, on kaikki kannet. Siinä on lasia ja alumiinia. Ja tuo alumiini on pinnotettu semmoisella anodisoinnilla, eli tätä on saatavana vain kahdessa värissä, musta tai alumiini. Vaatiiko tämä, kun tämä asennetaan tavallaan siltä terassin pohjalta erikoisominaisuuksia? Se ei saa routia, koska tämä mekanismi ei tykkää siitä, että se terassi eläisi kovin paljon. Että puurunkoon terassi on se kaikista yleisin, sitten on betonia jonkun verran. Terästä hyvin harvoin. Ja kiinnitys onnistuu niihin kaikkiin. Näitä kaiteita on niin kuin vakiomittaisina. Metrinen on se kaikista lyhin. Ja 10 sentin välein siitä ylöspäin 1,8 metriä asti on saatavana valmiita elementtejä. Ja niitä vaan pistetään rinnakkain ja vierekkäin, rakennetaan kulmia niin kuin halutaan. Ja ne toimitetaan ihan valmiina. Et sen kun vaan periaatteessa lavalta nostetaan kaverin kanssa paikallaan ja ruuvataan kiinni. Kuvittelisi, että myöskin ravintolat kiljuen on innostuneita tämän tyyppisistä ratkaisuista. Kyllä, 60% myynnistä menee yksityishenkilöille ja 40% ravintoloille. Tällä voit rajata alueita. Sen lisäksi saat tuulen suojaa, niin se saattaa vaimentaa myös ääntä. Eli varsinkin kadunlaidassa, jos on ravintola ja tämä laittaa siihen kadunlaitaan, niin tämä rajaa sen katumetelin ja sen sisäkeskustelualueen ihan erilaiseksi. Tämä itse tuote toimii kaasujousella. Täällä pylvässä on sisällä kaasujousi, joka nostaa sen ylös. Ja se vapautetaan painamalla tästä sisempää lasia, jolloin kaasujousi työntää sen ylös. Eli tässä on toimituksen mukana tuleva kahva. Tämä auttaa sitä käsittelyä. Eli näin se lähtee nousemaan. Vuosikausia tätä katselua, että on aina yhtä mukava katsoa tämän maagista nousemista. No ihan oikeasti. Tämä on kiva katsoa. Tämä on vähän kuin magic. Sä oot vissiin nähnyt sen muutaman kertaa. Olen. Joo. Olen. Ja sitten kun sä haluat sen alas, niin tästä vaan painetaan ja suoraan alas vaan, niin se lukittuu ala-asento. Noin. Helppoa. Mm-hmm. Onko näissä minkälaiset toimitusajat? Toimitusajat on tosi lyhyet. Eli nämä tulee tehtaalta 2-3 viikossa asiakkaan. Se on niin lyhyt toimitusaika, että me ei pidetä Suomessa oikeasti varastoa, vaan ne tulee suoraan tehtaalta suoraan asiakkaalle.
Petteri, me ollaan täällä uivassa venenäyttelyssä. Kesä on vähän niin kuin lopuillaan, syksy on alkamassa. Me on tultu hakemaan sulta ihmisille helpotusta hyvinvoinnin edistämiseen, koska mikä on ihanampaa, jos se nyt on mikään karmi, vaan niin kuin rajuilma, niin tällaisessa suomalaisessa design-keinutuolissa istua ulkona, katsella tähtiä, katsella kynttilöitä ja hoitaa sitä kehoa. Kyllä, kyllä, joo. Ja nyt varsin, kun ihmisillä on aika paljon katettuja, lasitettuja terasseja. Ja, mutta onneksi ihmiset kovasti kyselee, että voiko tämän keinun ottaa sisälle. Ja tuonne alle voi esimerkiksi laittaa semmoinen, kun konttorituolien alla käytetään semmoista läpinäkyvää muovia. Just niin. Niin maksaa, kun se Ikeassa kympin, niin sitten ei ainakaan jää mitään jälkiä. Ja kun siivoo, niin on helppo pyöritellä ja siirtää sitä. Koska olet tämän Venda-keinun kehittelijä ja suunnittelija, niin varmasti sulla on myöskin tietoa siitä, että mihin kaikkeen tällä keinumalla voi vaikuttaa, jos puhutaan sitten kehon hyvinvoinnista? Tärkein on ehkä se, että saadaan ne jalat riittävän ylös, jolloin saadaan nesteet hyvin liikkumaan ja samalla saadaan rentoutettua alaselkää. Fyssärit puhuu semmoista psoas-asennosta. Pienellä liikkeellä saadaan ne jalat nostettua ylös ja rentoutettua tuo alaselkä. Täältä sivusta on niin kuin helppo mennä, niin lasketaan peffa ensiksi tänne alas. Sitten ei nojata heti, koska keinu lähtee kääntymään, vaan ensin käännetään jalat tänne rauhallisesti, niin koska painopiste on täällä edessä ja tänne eteenpäin tämä keinu ei taivu. Nyt me istutaan niin kuin tavallaan perusasennossa. Ja se on jännä, että ihminen on rakennettu sillä tavalla, että olet sä lyhyt, pitkä, vähän hoikempi tai vähän tukevampi, niin ihmisen rakenne on kuitenkin niin, että se ihmisen painopiste on keskimäärin tässä vyötärön kohdalla ja siihen se perustuu tämä tasapaino tässä keinussa. Tässä sä istut aina tavallaan optimaalisesti oikein, että se peffa on tuolla montussa ja siellä ollaan. Ja sitten tässä on kuitenkin tämä pituutta on, että tämä istuinpituus tässä keinussa on 2 metriä. Että tässä on tämmöiselle pitemmälle kaverillekin on tukea sekä jaloille että päälle, ei tarvitse roikkua ulkopuolella. Ja nyt mä siirrän yhden käden niskan taakse, ei oikeastaan tapahdu vielä mitään. Sitten mä siirrän toisen käden tänne niskan taakse, niin silloin vaan mä saan jalat tänne ylös. Ja sä voit pistää pikkasen just jalkaa ristiin siihen ja toisen jalan päälle, noin. Sitten tässä tuli mukana tää kapula, millä me voidaan lukita, että ei tarvitse käsiä koko ajan roikottaa siellä, niin mä pistän jalkaa vähän tänne taakse ja käännän tämän kapulan tänne alle, niin silloin me saadaan lukittua tää portaattomasti. Ja sitten taas toiselle päin mä voin kääntää tämän kapulan tänne taakse, jos sattuu vaikka olen toi kahvimuki tai vaikka toi viinilasi tuossa kädessä, niin silloin tämä keino on kiinteä näin päin. Lapset alle 30 kiloa tai silloin heillä ei tämä vielä riitä tämä niinku painopisteen siirto, niin silloin pystytään tänne yläpäähän laitetaan vaikka kassi roikkumaan, missä on kilon verran tavaraa, niin saadaan sitä painopistettä vähän siirrettyä tuonne taakse, niin silloin se toimii myös lapsille. Ja lapset on kyllä niin taitavia, että he vetää jalkaa koukkuun ja saavat kyllä tämän keinumaan. Että... Joo, joo. Tuossa mä oon tutustunut tuolla siellä fyssareiden messulla, se oli Jyväskylästä tämmöinen nainen, joka on tutkinut paljon keinumista ja hän on myös unitutkija ja sitä on yhdistetty kans, että jos on noita uniongelmia, niin silloin pitäisi pompata sieltä sängystä ylös ja kuulemma keinuminen on parasta siihen aivotoiminnan niin kuin rauhoittamiseen ja siihen unensaantiin. Että... Jos nyt sanotaan, että vertaan normaali joku keinutuoli, niin kyllähän tässä niin kuin se rentoutuminen on ihan erilaista. On, joo. Ja nimenomaan just se, että tässä saadaan ne jalat tuonne ylös, mitä normaali keinutuolissahan ei saada. Että se, tietysti se keinu, se liike on tavallaan samanlainen, mikä myös rauhoittaa. Mutta tässä on just se, että se istutaan aina oikein, plus se, että saadaan mahdollistaa tämän jalkojen noston tuonne ylös. No niin, ollaan saatu vähän lämmöt päälle tässä pienen lenkin jälkeen, niin hei, mä kuulin, että sä lupasit pitää mulle pienen treenin. Pitääkö paikkaa? Joo, nyt kun ollaan päästy näin hienoon maisemaan, niin täällähän olisi pikku treeni paikallaan. Okei, sopii mulle. Vähän voitaisiin alkuun pyöritellä, vähän paikkoja auki tämän pienen kävelyn jälkeen. Sitten vähän käyttää hyväkseen näitä luonnon antimia, vaikka isoja kiviä lihaskuntotreenin merkeissä, niin saadaan vähän kroppaan liikettä. Niin, tämähän on vähän niin kuin iso kuntosali, eikö? Kyllä, että täällä on kaiken näköistä on puita ja kiviä, mitä pystyy käyttämään hyväkseen, niin mikä ettei. Mikä ettei. No niin, aloitetaan. Hyvä, aloitetaan vähän pyörittelemään. Vähän lampoja auki tuolta.
hyvää taaksepäin. Täällä vähän verenkiertoa sinne hartioseudulla. Hyvä, sillä laitetaan käydä tuohon pientä ympyrää olkapäällä ja taaksepäin. Hyvä. Ja tossa on meidän monitoimilaite. Lähdetään käyttämään sitä hyväksi. Eli okay. Lähdetään eka vähän punnertaa vastakkain ja heitellään ylävitoset tämän päivän kunniaksi siihen vielä mukaan. Okei. Okay. Hyvä. Lähdetään tekemään. Yksi. Hyvä. Kaksi. Hyvä. Ja vielä muutama. Viisi. Ja kuusi. Hienoa. Hyvä. Sitten vielä vähän takata ojentaja olkapää. Käsiä lasketaan alas ja sieltä rentoja nostaa. Ei tarvitse kyllä mitään hienoja vehkeitä, kun on omat välineet käytössä. Meillähän saa hyvän kunton piljaan. Kyllä. Hyvä. Otetaan viimeisenä vielä yhden jalan kyykky, eli askel kyykkyä täältä. Tuo vähän lisähaastetta tää, kun joo. Ei ole ihan tasainen tää maa. Joo, kyllä. Et ei ole ihan upouudet vehkeet. Vähän muuttuvia elementtejä matkalla. Hyvä. No niin, kiitos treenistä. Kiitos itsellesi. Oli vähän hauskaa. Onko sulla nälkä? Oh, ihan hirveä. No niin, tuossa on takana meidän kota. Ja meillä on siellä nyt meidän kotamenä. Siellä olisi loimulohta ja uuniperunaa. Ja alkuun metsäsienikeitto. Ja jälkkäriksi vielä leipäjuusto ja lakkahiitto. Ai, ai, ai. Mennään syömään. Mennään. Maistuuko? Taivaallista. Hyvä. Kyllä kelpaa ulkoilun. Niin on, tuntuu, että on myös ansainnut tämän ruoan nyt. Joo, oli sen verran kova reeni. Kyllä menee suoraan lihakseen. Joo, kun meillä on vähän täällä seuraa, niin keille he ovat? No tässä on kansainvälinen yritys, joka on tullut viettämään yrityspäivää tänne meidän hotellin Nuuksioon. He ovat ulkoilleet tuossa noin ja nyt tulivat sitten kodalle syömään kotamenyyn. Mikä elämys heille? Kyllä, yritetään tehdä siitä kokoustamisesta mahdollisimman nautinnollista niillä eväillä, mitä meillä täällä on. Aivan mahtava juttu. Pääsee tänne luonnonhelmaan ja jaksaa istua sitten siellä palavereissa ja kokouksessa. Niin. Tietää, että pääsee tälle nauttia aina välissä vähän ulkoilmassa. Niinpä, lataamaan niitä akkuja. Kyllä. Kaikki tällä kertaa. Palaamme ruutuun jälleen viikon kuluttua, mutta tällä välin voitte käydä hakemassa inspiraatiota ja vinkkejä Saaristokanavan Facebook- ja Instagram-sivuilta. Nähdään taas pian!